Suomen olosuhteet asettavat maisema- ja pihasuunnittelulle erityisiä haasteita. Viherrakentamiseen käytettävien kasvien joukosta olisi löydyttävä näyttäviä katseenvangitsijoita, joiden koristearvo säilyy ympäri vuoden. Meillä luontaisesti esiintyvistä havupuista kuusi on ulkoasultaan vaihtelevin. Kuusen erikoismuodosta puhutaan, kun jokin ominaisuus on niin erikoinen, että se ei selity enää tavanomaisella lajin sisäisellä vaihtelulla. Erikoismuotojen tuotteistamista ja kehittämistä on tehty aikaisemmissa hankkeissa yhdessä NTT:n kanssa. Ja niissä aikaisemmissa hankkeissa on tehty markkinaselvityksiä ja niiden perusteella kotimaisille erikoismuodoille olisi kysyntää. Erityisesti kartiomaisia ja pallomaisia erikoismuotoja on haluttu. Koristeelliset erikoisominaisuudet, kuten neulasten poikkeava väri tai latvuksen pallomainen kasvutapa, johtuvat yleensä jostakin kuusen perintötekijöissä tapahtuneesta mutaatiosta. Usein kyseessä on väistyvä ominaisuus, minkä vuoksi erikoispuiden lisääminen siemenestä on haasteellista. Kasvullinen lisäys on usein ainoa vaihtoehto erikoismuotojen taimituotannossa. Pistokaslisäyksestä etsitään Metlassa kaupalliseen mittakaavaan soveltuvaa tuotantomenetelmää. Punkaharjun toimipaikkaan on perustettu lisäystarha, jossa ylläpidetään viherrakentamisen kannalta lupaavimpia erikoismuotoja. Tavoitteena on, että tulevaisuudessa emotarhoja voidaan hyödyntää kaupallisesti. Pistokkaita voidaan ottaa joko talvella lepotilaisista pistokasemoista tai kesällä kasvukauden aikana. Monelle taimituottajalle loppukesä olisi sopivin pistokkaanottoajankohta muiden töiden ajoittamisen kannalta. Tähän kokeeseen otetaan pistokkaita heinäkuun alusta syyskuun alkuun. Oletuksena meillä tässä kokeessa on, että liian aikaisin kesken kasvukauden otettu pistokas kuivuu herkästi. Mutta sitten toisaalta liian myöhään otettu pistokas voi olla jo talvilevossa eikä se tee juurta enää samana vuonna. Tavoitteena on selvittää paras kesäpistokkaan ottoajankohta. Pistokasoksana käytetään kuluvan kauden kasvusta leikattua oksaa. Emoina käytetään nuoria puita, sillä niistä otetut oksat juurtuvat vanhoista puista otettuja oksia paremmin. Kesäpistokkaan otossa tärkeää on, että se pistokas ei pääse kuivumaan. Me otettiin tuolta kentältä emoista pistokkaita ja laitettiin ne sillä kentällä suoraan tämmöiseen vesiastiaan. Ja nyt sitten välittömästi sen pistokkaanoton jälkeen näistä pistokkaista leikataan tuolta tyvestä 45 asteen kulmassa terävällä preparointiveitsellä palanen pois, että saataisiin sinne semmoinen hyvä tasainen leikkuupinta. Ja sitten tuikataan takaisin nuo pistokkaat tuohon vesiastiaan haihtumisen estämiseksi odottelemaan sitä pistämistä. Alustana me käytetään näissä kokeissa turpeen ja vermikuliitin seosta. Turpeellahan on hyvä vedenpidätyskyky ja sit on helppo pitää kosteena. Mutta sitten vermikuliitilla taas halutaan lisätä sen turpeen ilmavuutta. Kun niitä ilmahuokosia on paljon, niin liiallinen kasteluvesi valuu sitten pois, eikä synny niitä hapettomia olosuhteita. Pistokashuoneen ilman on oltava kosteaa. Tavoitteena on 90% kosteus, jota ylläpidetään automatisoidulla sumukastelujärjestelmällä. Pistokkaiden haihdutusta voidaan vähentää pitämällä ilmankosteus korkeana. Ilmarakojen kautta tapahtuvan haihdutuksen säätely on erityisen tärkeää juurrutuksen alkuvaiheessa. Kun pistokkailla ei ole vielä juurta, ne eivät voi ottaa vettä alustasta. Juurtuminen on hidasta. Metlan kokeissa ensimmäinen inventointi tehdään yleensä 10 viikon kuluttua pistämisestä. Ykkösestä löytyi juuret, 2 juurta.
juurtuneet pistokkaat koulitaan metsätaimiturpeeseen ja siirretään ulos.